Tässä on maailman paskin jätkä. Morjestaa. Se on polttanut tupakkaa mun lasteni kanssa samassa autossa. Sillä on hyvä aloittaa kesä. Sä pääset YouTubeen kuule tänään kusipää. Oikein paljon kiitoksia. Noista vaikka minkälainen oikeus, mutta mulla on oikeus kuule omien lasteni terveyttä vaalia. Sä et jätkä polta mun lasteni kanssa autossa tupakkaa. Se on semmoista, kun on opetellut tämmöisen pahan tavan. Oleks sä joku maalaisjuntti? Mä olen Marko Vanhanen. Oleks sä kuule hei semmonen juntti, mikä ei sano koskaan edes esittele itseensä? YouTubeen varpa. Mut sä et polta mun lasteni autossa tupakkaa, ymmärräksä? Me ollaan absoluuttisesti oikeassa. Mun lapseni, tajuaksä? Salva jotain helvetin peltiä saatana pidät arvokkaampaa kuin lasten terveyttä. Tämmönen siisti Toyota varastettu ajoneuvo, mutta kuitenkin. Mut mun lasten auto, jos mä joskus hei sun tapaan saatana, että sä poltat, jos lapset vielä kertoo jotain sellaista, että sä poltat tupakkaa samaan aikaan kun oot mun lasteni viemässä, niin mä olen valmis saatana vaikka henkeni uhkaamaan sen puolesta, että mun lapset ei aja samassa autossa kun sinä poltat tupakkaa. Mä olen helvetin tosissani. Kamera pois. Tänään jo ajassa mun päälle. Noniin, hyvä, tää tuli YouTubeen tämä pätkä sitten.